Ay, muy malo, tranquilo. Yo sí, tú mira, Cuba de la Muria y desde su muy. Lapsi, Strassel, Ropa Boy, Strassel. No, ahí. Sí, Strassel, ahí yo lo doy. Tucker. Ya, Tucker, Otis. No, ni. Me olvidan si vamos a darle like a la mitad de película. Ya. Ok, un poco. Ay, vamos a darle like. Es que muy alta. Vamos a volver. Cadelania. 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 No cola. Es que yo cotué. No muy, pat. Mä tulen tänne, mä en tiedä, mä tulen tänne. No niin, avataan passe. Ja noin. Nyt otetaanpas tää kottikäyttö tästä. Vähän työnnetään sitä nyt. Otetaan, kun tästä tulee. Heinät. No niin, ja työnnetäänpas. Mun elämäni. Ja nyt se vihdoin tuot mulle Helena. Kiitos Helena. Tää ei jekku oo sulle. Sä oot ollut liian tuhma niin, että sä oot tänään Helena yhtä. Mitä? Mä sanoit! Oot karkaa! Joo, anteeksi, sori. Jekku, älä oo tommonen. Sori, Tucker. Näytät huonon esimerkkiä meidän lapsellemme. Joo, Tucker. Miksi sulle annettiin kuvata maideita? Mä en ole ikinä kuvannut. Mä olen noin, mä oon Tucker. Mä siis olen. Ja kun... Nais. No voi hittit. Selvä, ja kun sä saat vähän hinaa, mutta et kaikkea. No niin, Mikko. Mä haan harjapakin, niin mä tuun. Ai voi! Moi! Kiva nähdä teidätkin. Ai. Me tuutteko tänään niihin koulukisoihin? Joo. Mäkin. Mä taidan mennä tähtiloisteella. Au. Okei. Ja mä ruusulla. Otan harjapakin. Okei, tyypät, nyt te ei ole kahden taas mitään kiinnostavaa, kun mua vaan varustetaan. Niin sit kun teille tulee oikeesti kaikki niin väkeä, niin sitten kun kisat alkaa, niin sit mä sitä kuvaan taas. Niin nähdään pian! Onko se uusi? En. Mä tuun vaan tänne niinku kisoihin. Luuletko sä, että sä voitit tuon näköisenä? En. Niillä on katos loimet. Peppuloimi. En tiedä miksi, mutta... Okei, mun pitää nyt mennä, koska mun tyy... Mun ratsastaja halus. Okei, moikka! Ja kiitos todella paljon! Oli hieno rata! Joo. Aplodia! No niin, tyypät. Nytten tänne alkaa tulla väkeä. Ja siis, mutta nyt siis varustettu, niin kuin näette, tosi hienosti. Joo, ja kiitos. Niin, kohtalla meillä mennään. Uhuu! Oi, me lähdetään jo. Me mennään lämmittelemään. Nähdään pian! Seuraavaksi meillä on Ronja Hyökyvä ja Luna. Ja valmistautuu Jekku ja Elli Laaksonen. Mä luulen kyllä tänne vaikka.
miten? Ja ratsasta. Du-dum, du-dum, du-dum. Du-dum, du-dum. Au! Du-dum. Hylätty. Kaatumisen takia hylätty. Hylätty. Seuraavaksi meillä on Susi, anteeksi, katse väärää nimeä. Meillä on Jikku ja Elli Laaksonen. Ja valmistautuu Suvi Lehmänen ja Ruusu. No niin, tyypät, nyt on mun vuoro, joten voitakaa mulle onnea. No niin, Jikku. Hyvä Susi! Kuka huusi hyvä Susi? Eikö siis hyvä Jikku? Hyvä Jikku. Kiitos, kiitos. En mä kyllä tartte vai? Hyvä Jikku. Tarttenkohan mä? Hihi, mennäänpä. Huono Jikku. Seuraavaksi meillä on Elli Laaksonen vai... Oletko Laaksonen, Mäki, vai hetki olla Elli Mäkinen ja Jekku. Ja ratsasta, nyt Jekku mennään. Ja kiitos! Oi, eikö teidänkin myös mennyt hyvin? Ja aplodeja! Onko seuraavaksi mun vuoro? Mä luulen, että taitaakin olla sun vuoro, Ruusu. Oi, mä en vaata, että mä vaata. Seuraavaksi meillä on Suvi Lehmänen ja Ruusu. Ja valmistautuu. Odottakaa hetki. Minä katson kuka valmistautuu. Ja valmistautuu. Saara Kononen ja Donna. Ja kiitos kaikille kisajille. Kisa oli todella tiukka, mutta yhdellä pisteellä oli eroa. Ja meidän voittaja on... Hetki, katsotaanpas. Elli Mäkinen ja Jekku. Uhuu! Tyypet. Mä olin. Mä voitin. Uhuu! Mä olin parhaista. Hyvä Jekku. Vihdoin sä voitit kerrankin. Äiti, apua, äiti, auttamassa. Mitä, Donna? No pakko myydä toi Donna. Ai. Mä en malta ottaa mennä Jekun kanssa niihin koulukisoihin. Ja ratsasta! Hylätty! Huonosti! Miten? Sinä et tehnyt mitään oikein. Miten niin? Mä olin aloittamassa sitä. Se on silti. Kyllä. Voi, minä itsekin tekuin siis. Kuka se on? Onko se uusi? Joo, mä tuun tänään niihin kisoihin ja tuun voittaa. Mut mikä sun nimi on? Ai mun nimi on Donna. Wow, mun nimi on Jekku. Jekku? Etkö se flirttaile muiden kanssa? Etkö minäkään? Mä olen saatu farsakin. Hyvä isi. Samaa mieltä kulta. Hyvä isi, mutta ei.
Hyvinkoulun. Mitä teet? Aina kun on my day. Eikö tiedä mikä on my day? En todellakaan. Häviä. Mä oon kuvannut yhdellä jo ennen yhdellä toisella tallella my day. Se on niinku paras my day ikinä. Ai mun. Musta mun on parhain. No, mennä moikka! Ei tarvitse olla mun ääliä. Mä tuun voittaa sut mitä vaan kävisi. No niin, kun nyt ei varustettu vaan laitettu sulle toisen ihmeen juttu. No toihan on riimu. Meni ovi tai portti kiinni. Tulis joku. Tässähän se on. No niin, mennäpä sotamaan Jekko tuolta. On se tässä. Moikka Jekko! Nyt mä oon porttiauksessa. Laitan sulle riimu. No niin, laitanpa Jekon riimu tässä. Missäköhän se on? Onpa ihana heinä. Maista sittenpä teki, mutta se oli enemmän mulle, kun te ette edes syö heinää varmaan. Hihi. Paitsi jos te olette hevosia niin kuin minä. Mä oon ihan asumatti. Siksi mä kutsun. Haluatko te kuulla, miksi mä kutsun tämän Jekuksi? Tämän takia, koska mä oon semmonen Jekkuilija. Mitä sä nyt taas alat selittämään, Jekku? Sori. Isi, sit kun mä oon iso, niin mä oon ihan sellainen kuin se. Et kyllä tule olemaan Strösseli. Ei minua tarvitse seurata minun jalojen jälkeen. Sulla ei oo isi edes jalkoja. Vaan ei oo. Ei olekaan. Mut okei, tyypät, mut nyt alkaa olla jo aika myöhään, niin mä taidan mennä nukkumaan. Niin, mut kiitti kun katsoitte mun My Dayn, jos toivottavasti mä saisin vielä tehdä toisen My Day, missä olisi toinen kisa, mut vaan estekisat, mut moi moi!